raha on vaan köyhien juttu. Ei ihmiset tarvitse rahaa mihinkään. On paljon tärkeämpiäkin asioita maailmassa. Esimerkiksi niin nämä selviät pitemmälle maailmassa vaikka kynällä ja paperilla. Nämä voivat aiheuttaa vallankumouksen siltä, mutta näitä voi aiheuttaa vallankumousta 20 euron setelillä koskaan. Einstein sanoi joskus, että ihmiset, jotka pyrkii tai jotka tavoittelee jotakin mahdotonta, on luultavasti niitä ihmisiä, jotka tulee myös saavuttamaan sen. Mä oon ihan samaa mieltä. Mä oon halunnut olla Suomen suurin kirjailija. Mä voitin Erkon kilpailun siinä, kun mä olin lukiossa vielä. Mä olin 19. Sitten mä voitin sen kilpailun. Oikeastaan sen jälkeen mä en tehnyt mitään muuta kirjoittanut. Se vaan lähti ihan täysillä käyntiin. No, mun lapsuus ja nuoruus on ollut tosi ankea. Mun äiti sairastui syöpään, kun mä olin 11-vuotias. Me elettiin meidän perheen kanssa koko ajan jatkuvassa kuoleman varjossa, kuoleman pelossa. Mä muistan, että mun isä monesti piti vaikka kuinka monta semmoista keskustelua keittiönpöydän ääressä mulle ja mun siskoille, jossa sanoi, että äiti ei ehkä elä enää kuin jonkun viikon, että hän täytyy varautua siihen. Ja kun sitä kuulee tarpeeksi usein, niin elämä muuttui väistämättä tosi synkäksi. Ja mä olin tosi ahistunut ja masentunut koko mun nuoruuden ajan. Ja mun mielestä ainoa keino selvitä siitä oli purkaa sitä jonkinlaisen taiteen kautta. Se kesti 3 vuotta, se on tosi voimakas runouskausi. Mä istuin puissa humalassa ja huusin ihmisille rimpailirunoja. Silloin ihan ensimmäisen runokokeilun aikoihin julistettu, mä oon Suomen paras runoilija. Ja mä sanoin myös, että mä oon runouden Muhammad Ali. Oh god. Mä luin hirveästi silloin klassista kirjoita. Mä luin Dostojevskia ja Kafkaa ja 1800-luvun klassikoita ja 1900-luvun alun klassikoita. Mä tykkäsin vaikka siitä, esimerkiksi Dostojevski sanoi, että se on vienyt loppuun asti kaiken sen, minkä kaikki muut jätti vaan puolitiehen. Ja sitten mä tykkäsin sitä kauheasti siitä sanonnasta. Ja sitten mä ajattelin, että pitää itsekin, ei riitä, että tekee hyvää runoa, vaan sen pitää olla vielä jotakin enemmän. Olkoonkin niin, että mä en tiennyt, mitä se jokin enemmän on. Mutta siis se oli esimerkiksi mulla sitten selkeästi, että mä halusin, että nuoret alkaa lukemaan runoja enemmän. Tietenkin se on tietynlainen CBC, että on niinku esillä. Saanut julkaista kirjoja, mutta ei se muuttanut kyllä elämää yhtään. Mä olisin halunnut, että olisi ollut semmoisia niinku Beatlemanian tyyppisiä ilmiöitä, että olisi niinku runoilija, vähän niin kuin Jevgeni Jevtšenko, venäläinen runoilija, jota kävi kuuntelemassa ihmisiä niin Olympiastadionilla. Sitten niin Olympiastadion oli täynnä kuuntelemassa vain jotain runoutta. Nykyään samaan pystyy ehkä kuin Cheek, mutta se nyt ei ole runoilija eikä oikeastaan mikään. Mutta jos niin haluaisi tulla kuuluisaksi, niin se pitäisi olla sellainen kunnon kuuluisuutta, eikä tämmöistä semi-underground oulainen ilmiö juttua ollenkaan. Tuossa on ihan just tuossa eessä niin, tuo Fransman, niin semmonen ranskalainen ravintola, joka on tosi halpa. Jos silloin kun mä sain ekaan apurahaa ikinä, se taisi olla 1000 euroa. Ja se tuntuu vaan älyttömän isolta summalta. Niin mä muistan, että mä käytin se koko rahan tuossa Fransmanissa. Käyn joka päivä syömässä siellä. Mutta esimerkiksi mulla ei ole missään vaiheessa ollut tarkoituksena tehdä sillä tavalla, että mä niinku sanoisin tai tekisin jotakin vaan sen takia, että siitä tulisi juttu. Esimerkiksi silloin kun mä sanoin, että mun kirja voittaa Finlandia, niin mä olin ihan täysin sitä mieltä. Mä oon vaan aina puhunut suoraan, ja jotkut ihmiset luulee, että mä oon tosi itsevarma, mutta oikeastaan mä en ole yhtään itsevarma. Monesti semmoinen uhoaminen on suurimmaksi osaksi merkki vaan epävarmuudesta. Mä oon aina ollut tosi epävarma sen takia, että musta tuntuu, että mä esimerkiksi ala-asteella olin tosi ulkopuolella muista. Meillä luokkalaiset paljon urheilijaa ja muuta semmoista. Mä en tuntenut itseään yhtään urheilulliseksi. Tai mä olin just se tyyppi, joka valittiin viimeisenä kaikkiin joukkueisiin ja muuta. Se on varmaan aika yleistä taiteilijoilla. Mutta sitten mä muistin, että mä pärjäsin piirtämällä hirveästi asioissa. Niin sitten mä jotenkin sain sillä tavalla hyväksi. Tai voi kiusattua oikeastaan sen takia, koska mä osasin piirtää.
ihastuin eka kertaa johonkin naispuoliseen ihmiseen 9-vuotiaana. Ja mä kirjoitin sille runoon, semmoisen rakkausrunoon. Se on tosi outoa, että ei mitään runollisia tapoja. Mä kirjoitin vain runoon, blä blä, sille. Ja annoin sen sille. Ja sit se teki sillä tavalla, että se oli antanut sen runon niin kuin meidän luokan kovispojille niin sanotusti. Ja ne kovispojat luki sen runon meidän luokan eessä kaikille ääneen. Ja sitten nauroi sen jälkeen. Että tosi nolo jätkä, että kirjoittaakin tytölle jonkun runoa. Edellisen romaanin kirjoitin 1,5 vuodessa. Mä olin liian kiireinen, mä halusin niinku heti kaiken. Se on ehkä ollut mun ongelma aina. Mutta seuraavaa kirjaa mä kirjoitan paljon rauhallisemmin. Mulla on tullut joka vuosi joku teos, plus sen rinnalla on tullut aina monia niinku novelleja, runoja, näytelmiä, musiikkia. Mutta ehkä tällä hetkellä rauhallisin vuosi, mutta ei se tarkoita ollenkaan sitä, että mä olisin mitenkään aikuistunut. Päinvastoin musta on tullut koko ajan mustavalkoisempi, mutta musta on tullut parempi kirjoittaja kuitenkin. Tässä oli muistaakseni useampia runoilijoita. Meidän piti kirjoittaa niinku joka kuukausi yksi runo, joka on omistettu omalle kotikaupungille, mikä oli 2010 vuonna tosi outo tehtävä itselle, koska mä vihasin olla eli kaiken silloin. Periaatteessa mun tekstit on täällä, vaan tässä alkaakin on vaan Oulun mollaamista lähinnä. No on kaikki tullut tässä 3 vuoden sisällä, 4 vuoden sisällä. Mutta ihan mukavasti tullut kuitenkin tehtyä kaikenlaista. Muistaakseni tuoksu tosi hyvänä. Kirjailijatyössä on paras se, että olet ihan täysin vapaa ja voit tehdä ihan mitä sä haluat. Ei tarvitse ollenkaan välittää muista. Tai oikein välittää muista, mutta sun ei tarvitse ajatella siis niinku aikatauluja ollenkaan tai muuta. Huonot puolet on tietenkin rahaa, että ei siinä nyt tienaa yhtään. Musta piti alun perin tulla kuvataiteilija, mut sit se jotenkin jäi. Ehkä sen takia, että tuli murrosikäistä, mä kiinnostin musiikista. Oli pakko jotenkin päästä kapinoimaan vanhempia vastaan. Me ollaan jotain punkkia ja kaikkea semmoista. Mut sitten toisaalta mä olin tosi jäljessä aikaa, eihän punkki nyt sinänsä ole mitään kapinaa ollut ennen 2000-luvulla. Tai oikeastaan kapinaa ei nykyään musiikissa juuri ollenkaan. Mun mielestä musiikki pitäisi palauttaa. Siis esimerkiksi heavy on ihan vitsi, räppi on vitsi, kaikki kuuntelee räppiä nykyään. Kapina on ihan täysin kadonnut. Se on tosi tylsää, eikä oikeastaan niinku musiikillakaan aina, se on niin pinnallistunut ihan täysin. Ja sama on käynyt kirjallisuudessa. Hyvä kirja on semmonen, mikä ei yhtään noudata mitään, mitä nykyään tehdään. Nykyään kaikki kirjat on ihan paskoja. Suomalainen kirjallisuus on vaan epäonnistunut kaikessa. Ja mun mielestä 90% kirjailijoista on huonoja Suomessa. Kyse ei ole siitä, että ne ei osaisi kirjoittaa, vaan suomalaiset kirjailijat kirjoittaa tosi hyvin ja tosi hienoja lauseita ja muuta. Mutta ne kirjoittaa väärin ja vääristä asioista. Se on vähän sama kuin suomalaiset elokuvaohjaajat. Ne ei vaan yksinkertaisesti osaa. Suomi on ehkä maailman taiteellisesti lahjattomin maa, mitä on olemassa. Ihan varmasti on. Jos mä olisin saanut syntyä ihan mistä tahansa muualla, mä olisin vaikka mieluummin syntynyt Syyriaan kuin Suomeen. Suurin osa ihmisistä on tosi ärsyttäviä ja mä en halua olla niin paljon ihmisten kanssa tekemissä. Et mun mielestä kirjailijan työ on hyvä tekosyy olla vain yksi. Mä nautin yksinäisyydestä tosi paljon. Monet ihmiset valehtelee, ne on julmia. Siksi on kaikkein parasta olla vain kirjailija ja screwdriver. Kaikki on ihan täysin mahdollista. Ei ole mitään, mikä estäisi ihmisiä tekemästä yhtään mitään. Ainoastaan ihmiset itsessään on itsessä pahimpia esteitä. Unelma-sana on ihan liian luotaan työntävä. Se kuulostaa vähän samalta kuin se, että mitä sä tekisit, jos tuo ovi ei olisi auki.
Mutta kun se ove tarvii olla auki, ne voit aina räjäyttää se ove. Ja silloin sä oot siellä missä haluat.